Moikka kaikille ja viikonloppuna nyt on parayleisurheilu SM-kilpailut Turussa Paavo Nurmen stadionilla 29-38, eli nyt hyvä viikonloppu. Ja tuossa nyt on sunnuntailta vain tulee livestriimiä vaan, että siinä kello 11 alkaa ja minkä takia meidän piti striimata myös lauantai, mutta tässä nyt tuli vähän teknisiä ongelmia, että VR:n kanssa, että nyt ei päästäkään sitä aikaisemmin. Ja kiitos, mä joudun Apostolin kyydille kyllä menemään sitten sinne kentälle, että noista viime vuodelta on aika tuttu kenttä ja paikkakin sinne, että se nyt on mikään ongelma, mutta tässä, että tehdään vasta highlightteja tulee sitten huomiselta ja tulee sitten tähän koosteeseen, tätä mitä nyt saadaan ja silleen, että ei nyt paman järkeä ei ole laittaa sitä striimiä nyt ihan kesken kaiken päälle, kun semmoisia noita isoja matkoja, että on parempi, että tehdään sitten siihen yhteiseen koosteeseen tulee sitten nämä mitä ei striimille tule myös, että mut sunnuntaina live-striimiä Paavo Nurmen stadionilta ja minä muun muassa sitten kilpailen kanssa 1500 metrillä lauantaina ja sitten sunnuntaina 5 000. Että. Ja se löytyy tuosta videon alta, löytyy sitten se live-katselulinkki löytyy, eli D-livestä. D-lives pystyy katsoa sitten suoraa lähetystä sunnuntaina. Joo, mutta sitten Turussa ja sitten sunnuntaina ja moi.